Hei ja tervetuloa todella ilolla omaan voimaan webinaariin. Ja me ollaan luvattu tässä webinaarissa, että ota puoli tuntia itsellesi ja me tarjotaan sulle oivalluksia, miten pääset omasta stressiansastasi eroon muutamassa minuutissa. Meillä on kolme aihetta, mitä me tänään käsitellään. Eli tosiaan tämä stressiansaharjoitus, se on tosi konkreettinen. Sitten, mikä on tarkistuspisteenä olemisen ja kokemisen nyt hetki? Ja ihan kiinnostaa kuulla, että mistä sinäkin saat iloa ja energiaa päivääsi. Mutta aloitetaan Karita nyt ensin tästä stressiansasta tasapainoon harjoituksella. Olepa. No niin, tervetuloa munkin puolesta. Ja tässä on nyt iso lupaus, että ajatuksena, että muutamassa minuutissa pääset omasta stressiansasta ja tätä voi hyödyntää myös auttaen muita. Ja se perustuu tämmöisen tasapainoavaimet reagointitapa-osioon, jossa kuvataan kolmenlaista tapaa reagoida ja viestiä. Osa meistä on ajattelijoita, osa tunneihmisiä ja osa toiminnallisia. Meissä on nämä kaikki kolme, mutta yksi on semmoinen luontainen vahvuusalue, miten me viestiä kuljetetaan ja miten me yllättävissä tilanteissa reagoidaan. Meidän stressiansa syntyy sitten, kun jotain yllättävää tapahtuu, niin sitten me siirrytään pois siitä meidän mukavuusalueesta, meidän ensisijaisesta viestintätyylistä ja katsotaan sitä. Mutta ihan lyhyesti ajattelijan tunnistaa siitä, että on vähän niin kuin pohtivampi ja jotain yllättävää tapahtuu, niin haluaa vähän niin kuin ymmärtää, että mitä tapahtuu ja miksi. Tunneihminen taas yllättävässä tilanteessa reagoi aika vahvasti sillä, että mitä tapahtuu ja vau, että onpas jännä juttu. Kun taas toiminnallinen se liike-energia on niin kuin päällimmäisenä on ja heti jaloillaan, kun jotain yllättävää sitten tulee. Ja jos mietitään sitten, miten tätä stressiansaa niin kuin kuljetetaan, niin otetaan tässä nyt esimerkkejä. Ja löytyy 6 riviä, jossa sitten on erilainen tapa ensin reagoida, on ajattelijan tai tunneihmisen tai toiminnan ensimmäinen tavallaan reitti. Sitten kun ollaan stressitilassa, niin siirrytään käyttämään sitä toiseksi tutuinta. Mutta kun se on niin kuin painetilanne, niin se muuttuu sellaisesta ansakäytökseksi, jossa on sitten tunneansoja, joko huolestuu, hämmentyy tai kuohahtelee. Sitten on toiminta-ansoja, touhottaa tai on impulsiivinen. Ja sitten on myös ajatteluansoja, jossa jää liikaa niin kuin jumiin miettimään tai laukkaa ajatukset säälimättömästi. Täällä ansassa jotkut on koko työviikon ja jotkut pitempään, mutta tämän mallin avulla voit auttaa itseäsi muita ihan muutamassa minuutissa. No mikä on se juju tässä? Juju on se, että kun tunnistaa sitä omaa ansakäytöstä, niin voi käyttää tasapainottajaa. Eli sitä itselleen vierainta tapaa reagoida ja viestiä. Ja jollakin on niin kuin helppo pääsy siihen tasapainottajaan, ja ehkä niin kuin automaattisesti kytkeytyy, kun on niin kuin painetilanne. Ja jollakin tuntuu, että siinä on niin kuin tosi niin kuin kynnys edes ymmärtää, miten sitä käyttää. Otetaan muutamia esimerkkejä tässä. Jos olet toimintahenkilö, niin siitä pohtivasta tyylistä sitten painetilanteessa rupeaa touhottaa ja on jotenkin vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta ei välttämättä logiikkaa, että mikä on nyt tässä tärkeää. Olet ihan uupunut työpäivän jälkeen, kun on niin kuin ollut kauhea touhuvaihe päällä. Käyttämällä tasapainottajaa, eli tunnetta, pääsee sitten siitä ansasta muutamassa minuutissa. No mitä tämä on, tämä tunne? Sitä on monet kysynyt. Ja etenkin jos on huono pääsy siihen, niin se on niin kuin tärkeä oivallus, että se on jokin asia, mikä kytkee meidän aisteja päälle, jokin, mikä saa meidät hymyilemään. Tunnetta voi olla vaikka, että katsoo kivaa maisemaa tai lomakuvia, tai jollekin se voi olla vaikka, että pieni happihyppely ja
keskustelu vaikka kivan työkaverin kanssa. Jokin, mikä saa meidät hyvälle tuulelle, on tunnetta. Sitten otetaan toinen esimerkki, tämä kolmosrivi, jossa on vahvasti tunneihminen, jolla on, voi sanoa, että antennit herkästä ja hyvin intuitiivinen, niin stressitilassa meet tämmöiseen ajatteluansaan ja rupeat liikaa miettimään, että voi kauheata, kun mä laitoin nyt tuon sähköpostin tuolle asiakkaalle, niin nyt varmaan niin kuin tästä kaupat peruuntuu ja tulee kauhean jälkipyykki ja niin kuin liikaa miettii. Ratkaisu tälle on toiminta. Vaikka se, että no niin, nyt mä soitan ja tarkistan, että miten tämä viesti on otettu vastaan. Eli liike tai päätös on niin kuin toimintaa. Ja otetaan vielä kolmas esimerkki, missä on sitten erilainen tasapainottaja, eli kutosrivi. Tämä on meikäläisen rivi, että on tosi nopea ja hyvin, hyvin energinen. Ja sitten jos stressiä pukkaa, niin sitten mennään 0-100 ja voi kuohahdella ja siinä kohtaa pitää malttaa, että ei ainakaan vastaa sähköposteihin tai kipakasti jotenkin ota kantaa, vaan antaa hetken niin kuin laskeutua sillä, että pohdin jotakin asiaa ääneen tai aloitan sudokun, sitä ei tarvitse kuin muutaman minuutin tehdä, niin sitten se ajatteluansa rauhoittaa ja pääsee taas niin kuin semmoiseen hyvään flowhun näiden asioiden suhteen. Eli hyvin lyhyesti tässä voi sanoa, että 3 tasapainottajalla saataisiin Suomi kuntoon, kun tunnistaisi, että mikä on se niin kuin ansakäytös ja miten auttaa. Ja vähän tämä klassinen, että happinaamari ensin itselle, että jos te olette vaikka esihenkilön roolissa, niin jos itse olette ansassa, niin yhtäkkiä on koko tiimi. Eli tässä on niin kuin tärkeää, että itse ensin saa sen reitin ulos siitä stressitilasta, koska tämä ansa tuo mukaan sitten muitakin niin kuin stressikäytöksiä. Eli tämä on tämmöinen ensiapulaatikko sille, että stressi nopeasti saadaan kitkettyä ja ikään kuin tilanteet haltuun. Mutta tosiaan, jos on erilaiset ansat, niin on myös erilaiset tasapainottajat, ja kun tunnistaa sen oman, niin saa kyllä nopeasti itselleen apua. Ja mä oon nyt 20 vuotta näitä tasapainon avaimia työyhteisöissä ja yksilöille jakanut, ja tämä on ollut yksi sellainen, niin kuin missä monet niin kuin sanoo, että vau, että tämä oikeasti toimii, niin toivottavasti sait jonkun ajatuksen tästä, ja chattiin, jos haluat laittaa, että mikä itselläsi voisi olla tasapainottaja, niin olisi ihan kiva katsoa, että minkälaista porukkaa täällä on läsnä. Me jäädään vielä Teilan kanssa, kun ollaan nämä muutamat asiat teille jaettu, niin voi kysyä kysymyksiä myös tästä tai jostain muusta, niin olkaa langoilla, mutta nyt Teilan vuoro. Eli tarkistuspisteinä olemisen ja kokemisen nyt hetki. Tämä on mun mielestä älyttömän hyvä tämä olemisen ja kokemisen hetki. Laitatko sen seuraavan kuvan siihen? Eli se, että se hetkessä eläminen, niin se ei ole helppoa, mutta joka paikkaan ehtiminen on. Eli me voidaan olla semmoisia touhuttajia, että meidän pitää hirveästi saada aikaiseksi ja nyt mun pitää soittaa puheluja, nyt mun pitää hoitaa sähköpostit ja nyt mun pitääkin hakea lapset hoidosta ja nyt mun pitääkin muuten tehdä tämä tarjous ja ai. Se olemisen ja kokemisen nyt hetki on silloin kadonnut. Eli tosissaan se, miten ollaan tässä hetkessä nyt, niin se on ratkaisu aika moneen asiaan. Myös tuossa stressiansassa, että miten sä tasapainotat itsesi oikealla tavalla. Sitten mennään seuraavaan vielä. Eli mistä sä saat iloa ja energiaa päivääsi? Tämä on mun mielestä älyttömän hyvä kysymys ihan jokaiselle, koska tiedetään, että ilo luo semmoista positiivista energiaa myös sun ympärille itsesi lisäksi. Että se, mitä sä niin kun syötät ulos, niin näkyy. Ja noissa stressiansoistahan oli näitä, että tasapainottajina, jos sulla on vaikka ajattelu, niin ajattelija varmaankin niin kun hakee iloa ja energiaa päivänsä siinä, että hei, mä otan hyvän kirjan,
lehden ja alan lukemaan sitä. Toiminnallinen ihminen taas, niin kuin minä olen toiminnallinen ihminen, niin mä lähden mielelläni kesällä ja nyt syksylläkin vielä golfaamaan. Se rauhoittaa mun päivän aivan täysin. Tai sitten mä lähden tanssitunnille. Ja tämmöinen tunnejuttu, niin mulle siinä toimii musiikki. Mitäs Karita sulla? Mistä sä saat iloa ja energiaa päivääsi? Joo, mulla on ihana mopsikoira, joka jotenkin kytkee mut heti semmoiseen niin kuin iloon energiaan, että mä oon ollut elämäni aikana vahvasti suorittaja. Jotenkin se ilo on ollut vähän hukassa ja onkin ollut tärkeää löytää keinoja, että miten siihen kytkeytyy. Ja jos ajattelee nyt sitten, niin kuin miten mä näihin tasapainon avaimiinkin löysin reitin, niin se oli sitä, että jotenkin olin semmoisessa roolissa, missä jotenkin tuli seinä vastaan ja puuttu tavallaan se syvä sisältö. Ja sitten mä kehitin tämmöisen menetelmän kuin tasapainon avaimet, ja se polku johti siihen, että mä kytkeytyin omaan voimaan ja halusin sitä jakaa myös muille. Ja tämä aito ilo tuli myös tässä matkan varrella, mutta se vaati sitten pikkusen enemmän työstöä, kun oli ohjelmointi niin tiukassa siinä, että nyt kunnollisesti hoidetaan vaan asioita, että ilo ei ollut niin luontainen. Mutta toinen esimerkki sun kysymykseen teillä on, että kilautan hyvälle ystävälle, jolla se ilo on luontaisempi. Ja teillä on hyvä esimerkki, että rupeaa hymyilyttää jo siinä kohtaa, kun soittaa ja saa semmoista niin kepeätä energiaa. Että me ollaan kyllä monet naurettu tässä, kun ollaan mietitty, että miten voitaisiin jakaa nyt näitä meidän oivalluksia. Mutta kerro lyhyesti itsestäsi teillä. Ja se on sääli, kun mun kuva ei nyt tuolla näy, mutta tämä meidän yhteinen ajatus, että ratkaisuja toimivaan arkeen. Ja mä oon lähtenyt kehittämään jo joku 10 vuotta sitten tietoista toimijuutta. Tietoisella toimijalla on oma nettisivusto ja siellä on tämmöinen itsensä johtamisen työkalu, millä pääset sitten parempaan arkeen ja johdat itseäsi paremmin, niin se on tavallaan se mun avain, joka toimii hyvin myös Karitan tasapainon avaimien kanssa. Eli me tuodaan tämmöistä synkronismia. Täällä onkin tuo palapelin pala tuolla ylhäällä, että loksahtaa yhteen. Eli Karita Nyberg ja Teila Tanner Heikkilä, niin olemme löytäneet itsemme kollega-lehden avulla. Eli tämmöinen verkkolehti, joka on työhyvinvoinnista, niin kun kirjoitetaan blogeja ja artikkeleja, niin Karita on tainnut kirjoitella siellä niin kuin artikkeleja ihan sieltä alusta asti. Joo, yli 100, eli ihan huikea matka ollut ja sen kautta niin kuin monta hyvää kontaktia, teillä on yksi heistä. Ja sitten me päätettiin, että tehdään jotakin oivaltavaa, mistä olisi hyötynyt tosi monelle, niin haluatko teillä kertoa siitä, että mitä me rakennettiin tähän? Tai mä voisin oikeastaan aloittaa tuosta ekasta jaksosta, eikö niin? Ja sitten eli tämä on meidän sydämen asia, se ilo ja voima. Joo. Ja se on aina sisäinen matka itseen. Se ei löydy koskaan ulkoa, sitä ei voi ostaa, mutta verkkokurssi on eri juttu sitten. Kyllä. Mä oon 2 jaksoon vienyt sitten tasapainon avaimet oivalluksia. Tämä eka jakso nyt avaa vielä syvällisemmin sitä, mistä teillä oli maistiainen tänään, eli miten tunnistaa omaa tapaa reagoida ja stressiansaa ja miten saa apua itselleen ja muille. Ja siellä on itsearviointia ja videoita ja tosi kätevästi niin kuin avattu sitä asiaa niin kuin monipuolisesti. Ja sitten tuossa 4. jaksossa mennään tämmöiseen aitoon leikkiin ja aitoon lepoon, jotka on semmoisia hyvin konkreettisia niin kuin ilon lähteitä. Ja siellä on paljon semmoisia vinkkejä teille, että miten sitten kytkeytyy siihen omaan aitoon iloon. Ja sitten sulla on 2. ja 3. Joo, mulla on tosiaan tämä 2. ja 3, mutta just tämä aito ilo arkeen, niin se kuulostaa ehkä vähän silleen kornilta, että hei, mistä sä saat aitoa iloa, aitoa leikkiä arkeen.
Mutta se on sellainen asia, että kun oivaltaa sen, niin sieltä löytää sitten niitä voimavaroja ihan kaikkeen. Ja tämä kakkosjakso, tunnista toimintaenergiasi, eli siellä on se ajatus, että mistä sä saat energiaa ja mikä vie sun energiaa. Eli siellä puhutaan tämmöisestä dynaamisesta tasapainosta, että miten sä parannat sitä sun palautumista, niitä voimavaroja ja sitten niin kuin, tunnistat ne sun stressitekijät, mitkä on niitä semmoisia asioita, jotka aiheuttaa stressiä ja miten sä reagoit niihin stressiin. Eli esimerkiksi sä tuut kotiin töistä ja sitten on ollutkin niin kuin tarkoitus, että lapset olisivat vaikka siivonneet tai laittaneet niin kuin astiat tuonne astianpesukoneeseen ja sä tuut, että kaikki on siinä levällä ja sä reaktiot, apua, stressiä. Mä oon ihan jo täysin kiireessä ja nyt tämä vielä tähän lisäksi. Niin, että mistä sä löydät arkeen sen hyvän rytmin ja tasapainon ja tunnistat ne energiasyöpöt. Ja kolmas jakso, tämä tarkistuspisteenä nyt hetki. Eli se olemisen tila, ja siinä olemisen tilassa me koetaan, havainnoidaan, aistitaan, kuullaan, reagoidaan. Ja se vaikuttaa ihan siihen, miten sä johdat itseä, miten sä johdat muita. Eli tunnistetaan se ja hyödynnetään sitä olemisen hyvää hetkeä, joka on myös aina se uuden aloittamisen hetki. Tästä me kerrotaan lisää näissä, tai näistä kerrotaan. Kyllä, kyllä. Eli me ollaan luotu tämmöinen verkkokurssi. Ja tosiaan, ootko jumissa? Suoritatko arkeasi? Vahva kysymys. Ja tosiaan, että miten sä opit tekemään niitä valintoja, joilla sä lisäät sitä omaa hallinnan tunnetta, sitä, että löydät ne omat voimavarat. Ja opit vapautumaan niistä stressiansoista, jotta sä voit johtaa itseä tietoisemmin. Ja tämä kurssi, niin tämä on todella tämmöistä itsetuntemusta ja itsensä johtamisen avaimia antava kurssi, jossa niin kun satsataan siihen omaan hyvinvointiin. Ja kurssin hinta on 147 €. Siellä on 4 jaksoa, niin kuin me kerrottiin. Ja mitäpä muuta siihen. Meillähän on tietysti yksi bonusjuttu tähän. Joo, laitatko chattiin sen linkin, niin pääsee sitten tutkailemaan siellä, mitä kaikkea tässä oli. Niin päätettiin tehdä tämmöinen aikas kiva bonus, ja bonuksen arvo on isompi kuin kurssin arvo, eli saatte henkilökohtaisen sparrauksen, missä pureudutaan vähän syvemmin sitten siihen stressiansaan, ja saatte varmasti hyödyllisiä vinkkejä siitä, että miten sitten hyödynnätte sitä aineistoa. Eli maanantai 30. mennessä, jos klikkailette ja otatte kurssin itsellenne, niin sitten otetaan yhteyttä ja sovitaan henkilökohtainen sparraus mun kanssa, jossa tasapainon avaimilla sitten oivallutetaan. Eli tämmöinen ajatus meillä on tähän webinaarin osallistujille, mutta myös me tehdään tallenne, niin lähetetään tallennettakin sitten ilmoittautuneille. Mut lämmin suositus tässä saa evästä ihan loppuelämäkseen, että tuntuu, että nyt kun mennään talvea kohti, niin se ilo saattaa sieltä vähän niin kuin hiipua, niin tärkeää tankata itseään hyvillä asioilla, ja täältä löytyy tosi monta sellaista. Joo, otetaanko vielä lopuksi vähän ajatuksia, että mitäs kysymyksiä tästä herää ja haluaako joku jakaa, voi ottaa vaikka kamerankin kerran ja jonkun kommentin tai kysymyksen laittaa, tai sitten chatin. Mä en teillä nyt näe chattia, kun on tämä jakotila, mutta sä voit katsoa, että tuleeko siitä joku. Täällä on tosiaan kysymys, tai siis vastaus siitä, on toiminnallinen ihminen, mutta siellä ei näy chatissa mitään kommentteja. Okei, joo, mutta voitte laittaa siihen tai sitten avata mikkiin ja heittää meille kysymyksiä. Että toivottavasti tässä kohti saitte jo konkreettisen avaimen omaan arkeen ja
vähän ajatuksia siitä, että miten muutenkin voi sitten tuoda itsellenne hyvää oloa ja aitoa iloa.